jota en pelkää käyttää some oblot. Myrt sisään, kello kasvaa kuulostaa kuolee jengi, koska mun gang on siellä joka yö me ollaan Suomen Batman. Me käytetään vape vai kollaan, me ollaan pak, me täpätään obsei niinku oltais mestareen, niinku me ollaan kun me chefataan. Obseni kaikki rockmani tsekkaa, meit pää jemmellä sekä Trap Star Trek täppää. Mä tehty mon tonttua niinku tottu hattu, joka päivä rose girlit. Antaa snaps mut ja laittaa kuvi mut ai blokaa, kun mulla on jo liikaa ryöstään obsi vaatteet ensin Juliuksen, näit teki pölli 66-20 just meillä on päällä vaan levy kun Trap Money tehty, niin vitus me ollaan Suomen peläty gängi ja me chefataan sut jos näälle puskis. Me chefataan obsei joka yö, no on totkus kun se on meidän blog, jotta siellä ei kanti olla öisi. Tai sut taidetaan laittaa karkuun kun pistolilla aillaan duttu, joten päädy tapetuks, älä tuu testaamaan Obsei ja me tarpeeks ollaan cheffet, kaikki mimit tykkää lepuskit, koska siellä tapahtuu leffa. Tervetuloa lepuskin, me ollaan 6 pistettä teistuakseen, tää on vitsi. Me ollaan lepuskit, pelätymmät pistoli, I load with shit. Mulla on vaan trippeli, LV, Pippo sekä Bells voisi olla naku. Mut silti tää ollaan veipipo, koska sitten näyttää pelattavan. Tervetuloa myt siis some oblog-vlogsia, kaikki pelkää TTT, jei gängiä. Eli mun gängiä Rambo, ain taskus ja en pelkää shakaa.